ihmisestä. Noin vuosi sitten heräsi ajatus siitä, että ehkä Lahteen voitaisiin järjestää konsertti. Sitä ajatusta on pyöritelty nyt noin vuosi ja aika paljon on muuttunut. Aluksi tarkoituksena oli pitää pieni, ehkä muutaman sadan ihmisen tapahtuma erää lahtelaisena koululla. Kunnianvieraista ei ollut puhettakaan. Kaiken piti olla ja jees, mutta yhtäkkiä järjestäjät saivat kuulla, että tila ei todellakaan ole varattu meille, että se ei ole käytettävissä. Ja silloin putosi vähän niin kuin pohja tapahtumalta pois. Erinäisten kriisipalaverien jälkeen päädyimme kysymään tilaa Sibeliustalo. Kuten ehkä vaikka huomanneet, on nyt Sibelius on pääsalissa. Kunnianvieraita oli kolme. Purroja kutsimatoikka ei mainita. Alustavien tieteen mukaan kävijöitä on ainakin yli 2000, puhutaan jopa 2300 tartuku varmistuneen lähipäivinä. Tässä on ehkä tehty jotain tämmöisiä asioita, mutta aivan ensiksi tahtoisin kiittää työvoimamme, länkäreitä, järjestyksen vahvoja, meidän ja kaikkia muita. Ja ainakaan innokkuuden puutteesta ei voi mennä työvoimaan syyttää, kun länkärit vahvovat mäytöspaikkaa niin kauan, että oksentavat uupumuksessa. Mutta tämä ei ole mikään tilaisuus, jossa me järjestetään taputtelemme toisen selkään. Kiitokset kuuluvat kaikille teille, että olette tulleet paikalle ja olette tehneet tästä sen tapahtuman, joka se on ollut. Toivottavasti olette nautineet. Kiitos! Suuri kiitos kuuluu myös Sibeliustalon tuottajalle Mika Tavasmolle. Mika, tuletko lavalle? Kiitän sinua tästä nyt kehitysmekonian suurinäröön ja Resmanin puolesta. Ja tämän tilaisuuden jälkeen niin tähän backstageillä näkyy sieltä kiittämistä. Mutta mikä on ollut meillä tässä aika korvaamattoman apuja tämä tapahtuma ja varmasti on siinä samannäköinen ilman Mika ja Mikan kokemusta. Mutta seuraavaksi Niklas Nyman haluaa lausua teille muutaman sanan. Niklas, olet lavalle. Hei vaan kaikki, olen siis Niklas. Kyllä, minä sinä aloitan täällä. Hei vaan. Halusin vaan tulla kiittämään näiden monille aikuisohjelman puolesta. Oli tietysti kiva nähdä, että vaikka puhelmassa on ikävää kuin 18, niin siltikin ihmisiä riittää on pääsarjan asti, niin kuin heillä nähty tässä paneelissa. No, kaikki me kasvamme tässä, ikävä kyllä paneelinen. Hirmo kiva nähdä tosiaan, että myöskin vanhemmalle väestölle suunnattu ohjelma kerää yleisöä. Ja toivottavasti jatkossa trendi jatkuu. Ja edelleen myös vanhemmat anime keket ja alan harrastajat haluavat tulla Desukoniin, koska eipä juuri näe tässä koneessa ihan oikeasti ehkä vanhemmalle kävijäkunnalle ennen kurpanaamalla suunnattua ohjelmaa ja tekemistä. Kiitoksia. Seuraavaksi meille puhuu Cosplay Mantenin juontajat aika Suomella. Aika saavutko avalemmoni.
vahvistavat 1. kilpailu, jossa konealue oli poteltu ensin 6. hahmoa. Ja kisa voittaa 11, joka nämä hahmot on ensimmäisenä löytänyt. Ja tänään jaan 2 palkintoa, eli tämän pääpalkinnon, siis se, joka nyt onnistui löytämään nämä hahmot ensimmäistä, ja sitten myös arvontapalkinnon. Ja palkinto tulee ensimmäiselle 30€ arvoinen lahjakortti IFPAYhin ja avaimena, ja sitten toiselle tulleelle 15€ arvoinen lahjakortti avaimena. Ja kuulutaan nyt seuraavat henkilöt lavalle ja toivottavasti olet paikalla. Eli Vala Uuslampi löytyisikö täältä? Minä olen Jussi Kari, julistan Desmonin päättyneeksi. Kiitos!